Okei, terve kaikille taas. Tänään mä pelaan taas Fortnitea. Mä pelaan, Blitz Royale. Miksi mä kirjoitin Blitz? Kirjoitusvirhoinen. Blitz, ei, se on Blitz, joo. No, mitä nyt tapahtuu? Niin, Blitz. No, Blitz. Joo, se on siinä. John Wick. Niin, nyt mennään. Tänään mä kokeilen voittaa 3 kertaa putkeen. Sitten kun se tapahtuu, niin sitten mä lopetan tän videon. No niin, mennään. Voisi latautua. No, kyllä se latautuu. No niin, nyt mä päästin tonne Starting Islandille, niin nyt on aika hyvä. Yes, nyt mä päästin tänne asti jo. Mä hyppään mä varmaan hyppään heti. Joo, kyllä mä hyppään heti. Juu. Scars Medallion. Infinite Ammunition. Okei, ai. Nyt oli kyllä virhe. No niin. Ei. No jes, metkit. No niin, äkkiä. Hiilataan. Toivottavasti mä en kuole. No niin, kuole. No niin, hyvä. No niin. Mennään etsiä loottia. Tossa on chestejä. Katsotaan mitä sieltä sisältä löytyy. Ei mitään hyvää. Tuolla on tappelu. Osuin. Jos mä murhasin sen tyypin. Mihin se toinen tyyppi meni? Vai kuoliko se? Kyllä se varmaan kuoli. Mä menen hakemaan 2 chestia. Katsotaan, saanko mä mitään hyvää. Ei mitään hyvää. Nyt mennään tuonne alueelle. Ja nyt mä menen etsimään. Mä oon nyt alueella. Olisiko missään tappelua? Olisiko Retail Rowssa? Mikä tää? Ei. Vai oisko? Ei näytä sieltä. Tuolla chestissä. No niin, rikotaan. No niin. Mitäs kaikkea siellä oli? Kultaa, metkitti. Lisää kultaa ja niin. Siellä on joku. No mä tapaan sen helposti. Niin helposti. Tän helpommin ei vois ketään Fortniteissa tappaa. Tää yrittää suojautua. Ei onnistu. Tällainen bankshot pistol. Oi. Oi. Joku tulee. Se on tällainen noobi. Oho! Tää teki aika paljon damagea.
avaudus. Okei, mitäs kaikkea mä saan täältä? En mä halua. Kyllä mä haluan ton. Ton siis. Joo. A god, banana of gods. No niin. Okei. Mennääs. No, tuon on tappelu. Mä missasin. Mä yritin tehdä kunnon aurafarmeja sillä, että mä osuisin siihen yhteen tyyppiin. No niin, kuole. Die. Kuole. No niin, jes mä tapan sen. Niin. Missä se tyyppi on? Onko se takana vai ees? Se on ees. Kuole. Mitä? Mä en nähnyt, että täällä oli vaan tää tyyppi lähellä. Jäljellä. Eka Victory Royale. Hyvä. No niin. Emotetaan sille. Ei. Näkkiä. Ei. Joo, sinne. Ja sit default dance. Yeah, boy. Eka voitto. Nyt mennään jo seuraavaan matsiin. Toivon, että ei tästä videosta tullut silleen niinku puolen tunnin videota, että toivottavasti mä voitan tän toisen tän seuraavan matsin nopeasti ja sitten vielä kolmas matsi nopeasti, niin sit se olisi kyllä aika hyvä. Mennään pelaamaan. No niin, mä päästin aloitussaarelle taas. Shotgun. Mä treenaan mun aimia tähtäystä. Ei no niin. Toi helppo, kun toi liikkuva. Tuo yksi siis. Mitä mä puhuin liikkuva? Se oli paikalla, mutta noin kaksi oli haastavempia kuin se seisova. No niin, mihin mennään? Masker medallion mennään tuon Pleasant Parkkiin. Ei kun ei mennäkään. Sinne varmaan tulee aika monta pelaajaa. No, ai! Miksi mä teen ton taas? Niin tyhmä. Miksi mä teen tuolta? Jes! Combat Shotgun. Vai mikäs se olikaan? Ainakin Chapter 5 toi oli Combat Shotgun. No niin. Mennään etti tappeluita. Okei. Eli täällä on 32 pelaajaa. Joo. Ainakin mä saan ammaa shotgunia ja assault rifleä. No niin. Sitten mennään etsimään rähinää. Täältä Pleasant Parkista. Tuolla. Mitä? Onko siellä tappelu? Missä? Tossa on tollanen hyvä chesti. Mä näen sen. Noniin, siinä on. Kukas tää jätkä on? Kuole! Kiitos. Noniin. Jug! Yes! Ei. Noniin, kuole. Voisit kuolla. Delaa. Miks mä en osu? Noniin, vihdoinkin mä osuin. Noniin. Nythän sä kuolit. Ja siitä järjestellään. Noniin. En mä varmaan. Kyllä mä otan Jugin. Noniin. Mennään. Vähän hiilaillaan, niin sit pystyy mennään. Mennään alueelle etsimään lisää rähinää. Ei. Miksi mä en osunut siihen? Olisi ollut hyvä osua siihen. Noniin, osuu. Miksi et osunut? Noniin, osuu.
Hei. Noniin. Oho. Mitäs tossa pääsi tapahtumaan? Noniin. Mitäs asioita mä haluaisin? Ton mä otan. Noniin. Aha, 3 pelaajaa jäljellä. 2 pelaajaa mun lisäksi. Okei. Ei osunut. Noniin, osu. Noniin. Missä se olisi vika? Okei. Okei. Missä oot vika? Siellä se on. Osuin. Oho! Aika paljon damagea tein. Jaa. Tules. Okei, mä olin siellä 35 damagea. Ei lopsunut. No niin, kuole. No niin. Miksi et voi kuolla? No niin, mä tuon ampua sut haulikolla. No niin, toinen Victory Royale. Come on. Hyvä minä. No niin. Taas tuli Default Dance. Kiva emoottaa tyypeille. Eipä tiedä, onko se niiden mielessä kivaa. Tää juu. Mennään vikaan matsiin. Okei. No niin, vikamatsi alkaa. Ihan kohta. Paitsi jos mä en voita tätä. Mä en vaan tiedä, että voitaks mä tän. Vai en. Mä oon niin hyvin pärjännyt, musta tuntuu, että mä kyllä voitan. En välttämättä. Toivottavasti täällä ei ole niinku hullun hyviä pelaajia. No niin. Nyt. No niin. Mä pääsen. Sitten kohta. Toivottavasti tää video voi loppua. Tästä kun on mennyt, niin toi 12 minuuttia tässä videota jo. 13 näköjään. Juu. Tai joo. Mennään settimään taas vähän rähinää. Miten mä en ottanut äsken tätä pistoa? Ja siinä on tyyppi. Kuole. Helppo tappaa. Mitä se yritti mennä parkkeeraus kielletty merkin piiloutumaan. Miksi mä en ois saanut sitä? No niin, mä menen avaa tän chestin. Okei, mitäs mä kaiken mä saan? Hyvän shotgunin, yes. Mä sain tällaisen kanuunan. Mikä hitsi tää kanuna on? No ja sitten, pistooli. Okei. No niin. Mitä? Joo. Aha. Sitten mennään. Mä en tiedä miten tätä käytetään. Tälleen. No niin. Sitten mennään ottamaan supply droppi. Katsotaan mitä mä saan. Tuolla on toi pelaaja. Mites tätä käytetään? Päästetään irti. Ei näköjään tehnyt kauheasti damagea. Ei varmaan tee kauheasti damagea toi. Jes, mä sain tän pyssyn. Noniin. Tolleen. Juu, nyt mä ymmärrän. Joo. No niin, tapetaas nyt tää. Ei, älä tapa mua. Oho! Noniin. Ainakin mä tapoin sen. Ei oo paniikkia, no panic. Oho.
No niin. Sitten mennään etsimään lisää rähinää. 5 pelaajaa jäljellä. 2 tappoa. Aika hyvä. Aika hyvä. No niin. Sitten. Siellä on yksi tyyppi. Se kuoli. Tuolla on. Nyt on vain 3 pelaajaa jäljellä. Jaha. Oi, Peppu. Mitä sä teet? Joulukuusi. Kuole joulukuusi. Nyt ei oo joulu. Sä voit lähteä pois. No kiitos. Sitten mennään tappamaan sen vikatyyppi. Miten se ei tosta kuole? Oi. Onpa mulla vähän HP:tä. Pakko löytää joku metkitti. Tuolla metkitti. Äkkiä ennen kuin se tappaa mut. Äkkiä. Apua. Noniin. On se melkein osuma. Niin. Mä menin alas. Siis mä menin talon katolle. Miksi mä en osaa puhua suomea? Noniin. Miksi mä en hypännyt? Yritin saada vähän high groundia, mutta ei saa. Limitless 7 sliders. Ihme, että se tyyppi ei ottanut noita. No niin. Katsotaan. Nää on oikeasti limitless. Kiva. Ai, nyt se ampuu. Ei. No niin. Tuu tappele. Tää on vikatappelu tästä matsista. Ehkä koko videosta. No niin. Kuole. Yes! Nyt loppuu tää video. Juu. Tää video loppuu tähän. Muistakaa tykätä ja tilata, jos haluatte lisää Fortnitea. Nähdään seuraavassa videossa. Hei hei!